Nyt kun tulee herra numero 4 pöytään, hän kysyy, oletko nähnyt Kangasta? Eli Kangas on tuttu, hyvinkin tuttu herra numero 4, mutta ei kovin tuttu herra numero 1 ja 2. Kun hän saa vastaukset, ei ole näkynyt, niin hän sanoi, että olisi pitänyt olla täällä jo 15 minuuttia sitten. Suomen kielellä nämä kaksi kaveria juttelee keskenänsä. Jonka jälkeen 4 sanoi, että hän katseli justiinsa uutisia. Ja uutisissa sanottiin, että Palme ei ole kaupungissa. Niin 3 sanoi, että hän on se just kertonut. Eteenpäin. Okei. Heidän on eliminoitava. Irakin ja Iranin välinen sota ei saa loppua. Mä olen tiennyt sen jo vuodesta 80 marraskuusta saakka, että Palme on sen sodan pääasiallinen rauhanvälittäjä ja YK rauhanlähettiläs. Okei, Palme on kohde. Vai onko? Asia jäi hiukan roikkumaan. Nyt siirryttiin kokouksessa siihen vaiheeseen, jolloin tämä israelilainen sotilashenkilö rupesi vaatimaan tuloksia. Hän rupesi ensimmäiseksi kysymään, että onko nyt varmasti katsottu paikka jo, missä Pinochetin miehet voivat toimia. Hän sai vastaukseksi, että kyllä aivan varmasti on jo katsottu paikat. Onko Palmea nyt sitten seurattu, tai onko kohdetta nyt seurattu jatkuvasti? Kyllä. Ja onko varma, että jos tulee mahdollisuus extempore eliminointi, niin se voidaan tehdä? Jolloin kaveri, jota oli kutsuttu Anaksi, sanoi, että aivan varmasti voidaan tehdä. Ja tehdään. Se on lähtökohta, että Pinochetin miehiä ei tarvittaisi. Lainkaan. No, sen jälkeen saavutaan se paikka, keskustelu loppuu sitten aika yllättäen, vika on munssa. Koska tämä kenraali sanoo sen jälkeen aivan tiukasti yhtäkkiä täjäyttää suoraan 3 miestä päin silmiin. Olof Palme is massmurder. Olof Palme on pakko tappaa. Jonka jälkeen mä, joka oli justiinsa syömässä hienoa viinerin viimeistä silmää, niin sattuisin nostamaan silmäni nopeasti kohden 3. Ja 3 näki mun, että mä katsoisin häntä suoraan silmään. Mun hämmästykseni ei kestänyt kuin 2 sekunnista 10-osa, mutta se riitti. Nämä oli ammattimiehiä. Pöytä meni aivan hiljaiseksi. Kukaan ei puhunut sen jälkeen enää mitään. He oli ainoastaan kiinnostunut sen jälkeen siitä, mitä mä teen. Mä nousin ylös ja lähdin rulettipöytään. Valitsin rulettipöydästä sellaisen kulman, että mulla säilyisi näköyhteys sekä rulettipöytään että tähän pöytään. Välittömästi kun pääsin rulettipöytään ja pyörähdin ympäri, niin tässä pöydässä johdon oli ottanut herra numero 3, tämä suomalainen kaveri, jota kutsuttiin Anaksi. Hän jakoi siitä eteenpäin käskyt siinä pöydässä. Ensimmäinen käsky, minkä hän antoi, niin hän määräsi, että herra numero 4 painattoi suomalaisen perässä tuonne pöytään, ettei se lähde karkuun, tarkoitti luultavasti minua. Herra numero 4 nousi pöydästä ylös ja tuli aivan minun viereen vasempaan seisomaan niin, että kylje kolisi, vaikka pöydän ympärillä oli tilaa kuin paljon. Mulla tuli siinä vaiheessa mieleen, että millä helvetillä mä selviin tästä tilanteesta ulos. Näähän ovat täysin kaahoja ukkoja. Nyt päästään oikein varsinaiseen keskusteluun. Siinä pelin tuoksinassa, kun mä levittelin aina kyynärpäitäni, kun herrat oli aivan kyynärpässä kiinni, että pääsee yleensä taipumaan pelipöydän päälle, niin huomasin, että herra Anan povitaskussa on joku kova kuhmurainen kappale. Mä kokeilin sitä toisenkin kerran ja tuli siihen tulokseen, että ei se ainakaan viinapullo ole. Vaan kysymyksessä on kaikesta päätellen ase. No tämä mun liikehtimiseni, voimistelemiseni häiritsee kuitenkin niin paljon Anaa, että hän ottaa sen puseron pois päältä, pyöräyttää sitä ja aivan hänen selkänsä takana on seinä ja seinässä kaksi naulaa. Hän ottaa takkinsa, se pyörähtää ilmassa, sen enempää siihen naulaan katsomatta, hän katsoo mun ilmettäni, niin hän umpimähkää työntää sitä takkia kohden sitä naulaa. Se takki kuitenkin kolahtaa siihen onttoon seinään, joka ei ole muuta kuin 2-puolinen paneeli ja lankutus välissä. Hän kolauttaa sen siihen, jonka jälkeen hän nappaa automaattisesti povitaskustaan kiinni. Povitaskun suu näkyy ja povitaskusta nousee ylös revolveri, piippu noin tuuman verran. Anna jäykistyy tähän asentoon, kun hän pitää sitä ja mä näen hyvin miehen niskasta, että sä ajattelet, että voi saatana tämäkin vielä.
Mulla menee 2 sekuntia ennen kuin mä tajuan, että nyt tää tilanne täytyy laukasta, niin mä sanon hänellä seljän takana siitä, että ala nyt saatana hajota sitä pulloa, sen voi vaikka myydä tuossa Tukholman rautatieasemalla. Jonka jälkeen menee 2-3 sekuntia, mä näen kun hartiat oikein putoavat. Ei se huomannut.